Olette sydämellisesti tervetulleita. No niin, eli mä olen Jukka Salo ja toimin tässä juontajana tässä juhlassa. Juhlassa on muutamia yhteislauluja, siellä on jaettu monisteita ja sitten on virsikirjoja ja niistä sitten ilmoitetaan etukäteen, että mikä sitten lauletaan. Päivän tai illan ohjelmasta sen verran, että alkuun on tämä meidän perherykmentti. Meillä on 2 laulua ja sitten on tällainen tekometsä tehty tuohon. Katsotaan mitä sieltä tulee. Ja sitten on vielä tietokilpailua ja laulua. Eli seuraavaksi tästä meidän porukka esittää 2 laulua. Loma ja minun ystäväni. Pienempi säästä vai? Mikä vähän eteenpäin, että lauletaan ensin se kesäkatsoi. Se nimi on Loma. Kesä katsoo ikkunasta. Nyt meni väärin. Aloitetaan uudestaan. Kesä katsoo ikkunasta. Vihreällä ruohollaan. Kesä katsoo ikkunasta. Vihreällä ruohollaan. Kaipaa jo varpaita ruoholle tanssimaan. Loma, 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 loma ruoholle tanssimaan. Kesä katsoo Ikkunasta sinisillä aalloilla. Nyt kuunnellaan, että mitä asiaa Savulla ja Pupulla on tänään meille kerrottavana. Kuule Pupu, kuulitko, että Englannin kuningatar tulee käymään Suomessa? No kuka siitä ei olisi kuullut, Saku? Sitä aihetta on toitotettu joka paikassa ties kuinka kauan. Radiossa, telkkarissa, lehdissä, ihan kaikkialla. Ja sitten vielä, siihen on vielä 2 viikkoa ennen kuin se edes tulee. Mutta kuule, mieti kuinka hassua olisi, jos siitä missään ei olisi kerrottu. Kuningatar joku päivä vaan ilmestyisi lentokentälle ja siellä muiden seassa jonottelisi matkalaukkuja. Joku saattaisi tunnistaa, että lissuhan se siinä, mutta suurimmalta osalta menisi koko homma ihan ohi. Aika tylsää mä sanoisin. No joo, tuolta kannalta onkin ihan hyvä, että siitä on kerrottu. Ne, jotka haluavat nähdä kuningattaren, voivat varautua ja tulla sinne lentokentälle vastaan semmoisten pikkuisten Englannin lippujen kanssa toivottamaan tervetulleiksi. Ja tiedätkö mitä? No, Raamatustakin me löydetään ihan vastaava juttu. No eikä löydetä. Ei Englannin kuningatarta Raamatussa mainita. En mä nyt ihan sitä tarkoittanut. Sitä vaan, että ennen kuin Jeesus saapui, niin sielläkin pidettiin meteliä ja kerrottiin, että nyt kannattaa valmistautua, koska kuningas saapuu ihan kohta. Jaa, no, telkkarissa sitä ei ainakaan kerrottu. Siitä mä oon aika varma, että 2000 vuotta sitten ei ollut televisioita. No te olette molemmat ihan oikeassa.
Saku on oikeassa siinä, että Jeesus ei todellakaan tullut vaivihkaa, vaan hänen tulostaan puhuttiin äänekkäästi etukäteen. Ja Pupu on oikeassa siinä, että ei siitä kyllä telkkarissa puhuttu. No missä sitten se kerrottiin? No katsotaanpa mitä täällä Raamattu kertoo asiasta. Matteuksen evankeliumissa kerrotaan näin. Niihin aikoihin Johannes Kastaja tuli ja alkoi julistaa Juudean autiomaassa. Kääntykää, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Minä kastan teidät vedellä, mutta minun jälkeeni tulee toinen, joka on minua väkevämpi. Minä en kelpaa edes riisumaan kenkiä hänen jalastaan. Hän kastaa teidät pyhällä hengellä ja tulella. Niin, joo. Eli telkkaria ei ollut, mutta Johannes oli se, joka kertoi kaikille, että nyt Jeesus on tulossa. No näin on. Jumala oli antanut Johannekselle tehtävän. Kertoo siitä, että Jeesus on Jumalan poika ja Johanneksella oli tehtävä valmistaa ihmisiä Jeesuksen tulemiselle. Ja vaikka Johannes oli itse äänessä, niin hän ei julistanut itsestään, vaan hän halusi kertoa Jeesuksesta. Ja Johannes ymmärsi, että Jeesus on niin mahtava tyyppi, että ei hän kelpaa edes sitomaan Jeesuksen kengän nauhoja. Tiedätkö muuten, Johannes oli vähän erikoinen kaveri. Raamattu kertoo esimerkiksi sen, että se söi lähinnä heinäsirkkoja ja hunajaa. No, varmaan olivat terveellisiä. Kuulemma pukeutuikin kamelin karvaiseen pukuun. Joo, se Johannes eli erämaassa ja eli tosi vaatimattomasti. Ja Johanneksen juokset tuli paljon ihmisiä joka puolelta Juudeaa ja Johannes kastoi näitä ihmisiä ja kehotti heitä parannukseen. Mutta tiedättekö, kuka tuli eräänä päivänä Johanneksen luokse? Englannin kuningatar? No höpsö, ei sentään. Eräänä päivänä, kun Johannes oli kastamassa ihmisiä siellä Jordanjoella, niin Jeesus saavui sinne paikalle ja pyysi Johannesta, että kasta sinä minut. Just noin se meni, mutta tota kohtaa mä en oikein muuten tajua. Miksi Jeesus pyysi, että Johannes kastaisi hänet? Eikö Johannes juuri ollut julistanut, että Jeesus kastaisi kaikki ihmiset? Tosi hyvä havainto, Saku. Mutta Jeesuksen kasteella oli tosi tärkeä tehtävä. Kun Johannes kastoi Jeesuksen, niin taivaalta laskeutui pyhä henki Jeesuksen päälle. Raamattu kertoo Johanneksen sanoneen näin. Minäkään en tuntenut häntä, mutta juuri sitä varten olen tullut kastamaan vedellä, että Israel saisi tietää, kuka hän on. Hän, joka lähetti minut kastamaan vedellä, sanoi minulle, se jonka päälle näet hengen laskeutuvan ja jäävän, kastaa pyhällä hengellä. Minä olen sen nähnyt ja todistan, että tämä mies on Jumalan poika. Aika ihmeellistä, että Jumala oli kertonut Johannekselle etukäteen, mitä tulisi tapahtumaan. Mutta eikö siinä Jeesuksen kasteessa taivaalta kajahtanut joku äänikin? Muistaaks mä ihan väärin? Muistatko kun ihan oikein? Samalla kun pyhä henki laskeutui, niin taivaasta kuului Jumalan ääni, että tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Vautsi. Jeesuksella oli varmaan siinä tilanteessa tosi ihana olo, kun taivaasta asti Jumala sanoi, että sä olet mun rakas poika. Niin, mutta sinäkin ja me kaikki ollaan Jumalan lapsia. Ja samalla tavalla Jumala sanoo meille ihan jokaiselle tänään, että me ollaan hänelle rakkaita. Ja Jumala rakastaa meitä niin paljon, että hän lähetti Jeesuksen tänne maailmaan sovittaa meidän synnit. Ja just sen takia me saadaan olla Jumalan rakkaita lapsia. No nyt mullekin tuli ihana olo. Ja ton mä haluan muistaa aina silloinkin, kun on vähän kurja olo. Silloin kun muistaa, että on Jumalalle rakas, niin se auttaa. Eli Johanneksella oli tärkeä tehtävä, eli valmistaa ihmisiä ottamaan Jeesus vastaan. Muuten, eikös meidänkin tehtävä ole muuten vähän sama? Tosiaan, ihan niin kuin Johanneksenkin tehtävä oli kertoa Jeesuksesta,
on meidänkin tehtävä samalla tavalla kertoa Jeesuksesta, jotta ne, jotka eivät vielä Jeesusta tunne, voisivat löytää Jeesuksen ja kuulla ne samat ihanat sanat, että Jeesus rakastaa sinua. Aika mahtava juttu. Siitä kannattaakin kertoa kavereillekin. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Jeesus siitä, että olet tullut tänne maailmaan sovittamaan meidän synnit. Kiitos siitä, että rakastat meitä ihan jokaista. Kiitos, että mekin saamme olla mukana kertomassa sinusta toisille. Amen. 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 Tiedättekö mitä? Noi Saku ja Pupu, ne tykkää hirveästi laululeikeistä. Tykkääkö täällä joku muu laululeikeistä? Matias tykkää. Tykkääkö joku muu? Me voitais vähän laulaa laululeikkejä. Meillä olisi pari sellaista laulua. Koivusta oksat taittaa, noista panopsilla käsillänsä, saunahan vihdät laittaa. Lauteilla saunan kotoisen, taas illalla kylpy maittaa. Lauteilla saunan kotoisen, taas illalla kylpy maittaa. Pehmyt on lapsista aina vihta, äiti jos vihtomassa. Lämpöinen löyly on kotisaunan, toisin on vierahassa. Jospahan säilyis äidin lapset kylmältä maailmassa. Jospahan säilyis äidin lapset kylmältä maailmassa. Kiitoksia. Äskeinen laulu oli kai tähän juhannusaattoon sopiva vihtalaulu. Ja sitten seuraava on Eino Leinoa. Ja muun muassa Vesa-Matti Loiri, Katri Helena on esittänyt Nocturnea. Ruislinnun laulu korvissani, tähkäpäiden päällä täysi kuu.
En mä enää aja virvatulta, onpa kädessäni onnenkulta. Pienentyy mun ympärelon piiri, aika seisoo nukkuu tuulin tiiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupaan vie. En mä enää aja virvatulta, onpa kädessäni onnenkulta. Pienentyy mun ympärelon piiri, aika seisoo nukkuu tuuliviiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupaan vie. Sinä olet aamuyvalo. Kirjaluvusta 43. Ja nyt näin sanoo Herra, joka sinut loi, Jaakob, joka sinut muovasi, Israel. Älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Kun kuljet vesien halki, minä olen sinun kanssasi. Kun virtojen poikki, ne eivät tempaa sinua mukaansa. Kun astut tulen lävitse, sinä et pala, eikä liekki sinua polta. Minä, Herra, olen sinun Jumalasi. Minä, Israelin pyhä, olen sinun pelastajasi. Minä annan lunnaiksi sinusta Egyptin, Nubian ja Seban maat. Koska olet arvokas minun silmissäni, koska olet kallis ja rakas, minä luovutan kansanheimoja sinun sijastasi, kansakuntia sinun henkesi hinnaksi. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Idästä minä tuon sinun sukusi, lännestä kokoan sinut. Minä sanon pohjoiselle, anna tänne, ja etelälle, päästä irti. Tuokaa kaukaa minun poikani takaisin, maan ääriltä tyttäreni. Tuokaa jokainen, joka on kutsuttu minun nimiini, jonka olen kunniakseni luonut, muovannut ja valmiiksi tehnyt. Tässä Raamatun tekstissä on turvallinen sanoma. Herra sanoo meille, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Hyvä on ottaa hyvä nimi, sanoo suomalainen sananparsi. Toinen kuuluu, että ei nimi miestä pahenna, jos ei mies nimeä. Ja toki on myös tuttu latinankielinen sanonta nomen est omen, nimi on enne. Myöskin tähän juhannuksen viettoon nimiasiat liittyvät, kun huomenna vietetään Johannes Kastajan päivää. Johanneksen nimestä on peräisin tämä meidän juhlamme nimi Juhannus. Ja siitä on johdettu monta suosittua suomalaista nimeä. Ja myöskin tämä nimi Johannes itsessään kertoo sisällöltään meille Jumalasta. Nimi on tärkeä osa ihmisen persoonallisuutta. On mukava kuulla, mistä on oma nimi peräisin, miksi vanhemmat ovat juuri sen nimen antaneet, minkä ovat antaneet. Ja se voikin olla hyvä kysyä, joka ei tiedä ja jolla vielä on mahdollisuus kysyä, mitä on vanhempien mielessä liikkunut. Kulkeeko se suvussa tai onko samaniminen henkilö ehkä ollut jossain kirjassa tai TV-sarjassa? Onko nimi peräisin Raamatusta vai onko se vain jostain syystä ollut
vanhempien mieleen. Kastejuhlissa on mukava katsella ihmisten ilmeitä, kun vauvan nimi paljastetaan, jos se on ollut siihen asti salaisuus. Aika monia näyttää hymyilyttävän, oli nimi mikä tahansa. Vauva on siihen asti ollut vauva, tietenkin ihan yhtä tärkeä ja ainutlaatuinen jo elämänsä alusta alkaen, mutta hänestä tulee vielä enemmän oma itsensä, kun hän saa nimen. Kasteessa Jumala kutsuu ihmisen nimeltä luokseen ja nimi ilmentää ihmisen persoonaa ja olemusta. Monilla nimillä on jokin tarkoitus. Monissa kulttuureissa nimelle annetaan vielä suurempi merkitys kuin meillä täällä Suomessa. Vaikkapa hebrealaisista nimistä lähes jokaisella on merkityksensä. Merkitys viittaa joko lapsen syntymän vaiheilla oleviin olosuhteisiin tai sitten siihen, että mitä lapsesta uskotaan tai halutaan tulevan. Johannes Kastajan nimeäminen ei ollut ihan yksiselitteistä. Sakarias ja Elisabet saivat pojan vanhalla iällä ja sukulaiset ja muu ympäristö oletti, että poika saa yleisen tavan mukaan isänsä nimen. Näin ei kuitenkaan käynyt, koska enkeli oli ilmoittanut, että lapsesta tulee Johannes. Ja siitä vanhemmat olivat yksimielisiä. Jos Jumala on itse lapselle nimen antanut, niin turha sitä ruveta muuttamaan. Nimi Johannes voidaan kääntää sanoilla Jumala antaa armon. Jumalan hyvyys ja laupeus tuli esille jo Johanneksen syntymässä. Jumala antoi armon Elisabetille ja Sakariaalle. Ja siinä oli jo nimelle merkitystä ja selitystä riittämiin. Mutta se tarkoitti myös paljon enemmän. Siinä oli Johanneksen elämän tehtävän sisältö. Hänen tuli tehdä tietä Jumalan armolle. Ja tuo Jumalan armo oli tulossa täydellisesti näkyviin Jeesuksen kautta. Nimi Jeesus puolestaan tarkoittaa Jumala pelastaa. Ja Jeesuksen nimi, jos mikä, opettaa meille paljon hänestä. Jeesus Kristus tarkoittaa, että hän on se, joka on ollut, on nyt ja on tuleva kerran. Hän on yhtä Isän kanssa ja Isän lähettämä pelastaja, joka kuoli ristillä meidän puolestamme ja lunasti meidät vapaiksi. Erityisen lohdulliselta kuulostaa se, että Jumala kutsuu ihan jokaisen nimeltä ja myös lunastaa jokaisen nimeltä. Älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät tai kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Ei tarvitse pelätä mitään, sillä Jumala kutsuu nimeltä ja pitää huolen. Rukoillaan. Jumala, kesäauringon lämmössä tunnen rakkautesi. Veden virkistävässä sylissä virvoituksesi. Linnut kertovat huolenpidostasi. Puhalla kesätuulessa pois kaikki murhe, jota kannan mukanani. Anna minulle ilo, joka osaa itkeä ja nauraa. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitoksia Heikki. Sitten
ennen kuin lauletaan viimeinen virsi, yhteislaulu eli suvivirsi, niin muutama ilmoitusasia. Eli ulkona on makkara. Se oli 2 € kappale ja siihen kuuluu mehu. Ja sitten tossa vielä arpoja voi vielä ostaa ihan pienen hetken ja sitten suoritetaan arvonta sitten hetken päästä. Mutta nyt 571.